se kaikkein tärkein reihe. Haluat. Missä mun kyyti oikein? Ei nyt saa olla myöhässä. Nyt on kyseessä hauistreeni. Joo, eli päivän rauta on tommonen vanhan liiton käsipaino ja sillä sitten mulla tekee vitosia. En tee nyt pitempiä sarjoja tällä kertaa. Magnesium on tää. Enää vie mun magnesium. Eli yksi sarja vielä molemmille käsille. Sitten tää niin on tehty. Thank you.
taljolataan vielä yhdellä sarjalla kaikki ulos. Kanavan jäsenyydet. Siellä voi nähdä jopa meikäläisen nyrkkeilysparria.